Ollaan nekin kanssa pohdittu sanaa sitouttaminen. Älä sitouta ihmisiä jonkun muun omistamaan juttuun, vaan tehkää aidosti yhdessä. Silloin ihmiset innostuu ja omistautuu. Pointti on se, että strategia jää helposti ohueksi yläpilveksi. Kun ihmiset saa luoda strategian, se muuttuu konkreettiseksi. Ihmiset innostuu, kun saa korjata asioita, mitkä ei toimi. Kaikki haluaa menestyä. Tunnista ensin teemat, joita haluatte käsitellä, esimerkiksi päätöksenteko. Tee se vaikka johtoryhmän kanssa ja määritelkää tahtotila teemoille. Sitten laita ihmiset töihin. Tunnistakaa yhdessä kullekin teemalle konkreettiset tavoitteet, pohtikaa mikä teemassa tökkii ja päättäkää uusista tavoista toimia. Tehkää näistä toimintatavoista uusi pelikirja. Siitä tulee konkreettinen, ihmiset innostuu ja sitä energiapurkausta kannattaa hyödyntää. Tee pelikirja kulttuurin uudistamiseksi.